No niin, ollaanpa peiliä. Se on mun kiva peli. Tää on helppo pelata kaikki, vaikka duuni paikallakin. Mä enkin mä sinne. Tänne asti. Kyllä mä sinne. Tää pikku iljon sitten. Peiliä, kun sinä on peili. No minä mennään, mä tästä. Ei hei, ei hei, ei minä. Perkele, että liikutatte ollenkaan. Gary. Et nähä. Mä näin. Gary. Peilistä näin. Sinä nykyy voit jatkoa. Puustele jäät, kun olet selkkä nykäistä. Minä nykäisin. Mikä? No niin, puustele voit. No niin.